tänään me rakennetaan meille joulualue meidän tänne Minecraft Hardcoreen. Joo, mä ajattelin pistää sen tänne. Ensinnä me voitais oikeastaan hakea meille tota lunta. Niin toisaalta mun pitää kyllä varmaan tehdä joku aita silleen, ettei ne pääse karkaamaan. Okei, mä löysin jonkun tutorialin tuolta YouTuben ihmeellisestä maailmasta, missä näytettiin, että miten tehdään hieno aita. Ja ai niin, jos et ole muuten kuullut, niin mä tein tossa oman Discord-serverin, joten joo, liittykää sinne. Tähän väliin mun on pakko ilmoittaa teille, että mä järjestän 12 tunnin striimin 29. päivä joulukuuta kello 10-10. Eli me tullaan pelaamaan todella montaa peliä ja katsoja pelejä ja kahottia ja armontoja tulee todella paljon. Joten joo, älkää missatko sitä, kaikki pääsee mukaan, niin nyt mennään takas videoon. Jos me tänne pistetään mossblokki ja sitten bone mealataan sitä, niin joo, sitä kasvaa tähän. No niin, mulla loppui bone meal, ja mä sain näitä 51, mutta näitä tuli vaan 13. Voi aina hankkia sit lisää, koska noita on ihan sika helppo hankkia. Ja me aloitetaan tästä metsästä varmaan nyt suoraan. No niin, nyt tää metsä näyttää vähän paremmalta. Joo, nyt okei. Tulipalo, mä toivon, ettei tää nyt tätä ihan koko mettää kuitenkaan polta. Tehdään se aito tähän, elikkä sitten tästä 3 blokkia ylöspäin, sitten 2 blokkia väliä, 3 blokkia ylöspäin. Joo, kyllähän se rupeaa näyttää ihan kivalta. Elikkäs tähän pitää lisää släbejä. No niin, nyt tää puoli aidasta on valmis. Pitää vielä tehdä sama, mutta meidän pitää vaan jatkaa tätä aitaa tästä. Sitten vaan vedetään tää aita loppuun. No niin, nyt meidän aita on valmis ja joo, täällä on ihan hirveä keli. Elikkä joo, tää on kokonaan tehty. Tuohon voisi tehdä joku sisäänkäyntiaukon sit lopulta, mutta mä nyt teen sitä, koska meidän pitää tehdä lumifarmi meille. Eli eikö se ole ihan vaan näin, koska tää on niin simppeli farmi, että räpätään se tonne ja pistetään tuohon carved pumpkin, niin siihen tulee lumijukko ja nyt me voidaan hakata se. Joo, se toimii vaan näin. Se on muuten aivan viisas olisin ollut, niin mä en itse asiassa tiedä, kestääkö nää vettä. Elikkä jos mä pistän lumiukon tänne, niin se kuolee, koska sataa vettä. Voi vitsi. Pitääkö meidän tehdä sellainen lasikupu tän ympärille? Ehkä nää riittää tähän alkuun. Ja sitten vaan tehdään sikana meille lumiukkoja. Nyt täällä on aika paljon lumiukkoa, mutta nyt meidän pitää vaan venata, että ne tekee tänne nämä lumet, joten joo, nähdään sitten, kun nämä lumet on tänne saatu. No niin, nyt tämä meidän alue näyttää todella lumiselta ja joo, tämä on melkein, tämä koko alue on melkein. Tässä on ihan kokonaan lunta, mutta tää on ihan tarpeeksi lumessa. Mut seuraavaksi me voitais tehdä joulukuusi tänne. Ja sitten me voitais tehdä niitä karkkikeppejä. Haetaan meille punaista väriainetta ja tehdään meille konkriittia. Me tarvitaan paljon lehtiä ja sprusee, niin me voidaan tehdä se joulukuusi. Me mennään farmille ja sitten meidän pitää vaan tehdä tätä konkriittia. Ihan sikana. Meillä on kaikki powder muutettu konkriitiksi. Ja sitten me tarvitaan sprusee-lehtiä. Näin, meillä on 4 shea. Ja nyt me ehkä käydään hakemaan meille lehtiä. No niin, nyt mä kävin hakemassa noita lehtiä tosi paljon. Ja nytten voidaan aloittaa rakentaa. Elikkä tehdään tälleen vuorotellen näitä karkkikeppejä. Sitten näin ja sitten näin. Niin onko toi hyvä? Toi näyttää hyvältä. Veikkaa, että näitä on nyt ihan tarpeeksi täällä. Joten sitten voitais kyllä rakentaa se joulukuusi. Ja sen mä ajattelin rakentaa tähän. Elikkä jos me aloitetaan rakentaa, niin olisiko se näin leveä? Jos me tehdään näin leveä tästä puusta, niin ei se ole varmaan liikaa. Mä katson joku tutoriaali tähän, koska mulla ei mitään haju, miten rakennetaan joulukuusi. Nyt
siihen on meidän joulukuusi valmis. Siitä tuli todella värikäs ja todella iso. Ja joo, tää näyttää nyt todella hienolta. Mutta seuraavaksi, itse asiassa mä näin tollasen tutoriaalin, missä nää karkkitikut, niin tähän ne olisi pistetty ne portaat. Tuo on hyvä, että tuo joulukuusi on noin iso, niin se näkyy varmasti. Joten joo, vaihdetaan tästä nää portaat. Ja joo, kyllähän se nyt näyttää paljon paremmalta. Okei, kaikki on muutettu. Ja nyt tää näyttää paljon paremmalta heti. Ja nyt tehdään se poro ja tehdään se vaikka tähän, kun tässä on näin tyhjää. Elikkä, eikö me tehdään tähän blokkia, tähän porras, tähän tällainen, missä uusi porras tohon. Vaan pistetään tähän porras, tohon porras, hetkone, tähän ja tohon. Sitten pistetään koivuluukku tähän, pistetään kyltti tohon. Sitten pistetään Dark Oak tähän, sitten pistetään slabi tohon. Elikkä tähän blokki ja sen päälle porras noin, yks tällaista sandstone porrasta näin. Ja sit sama tähän. Okei, eli joo, no on sen sarva. Aa, mä en edes huomannut. Tähän voi tehdä punaisen nenän. Aa, tähän voi tällaisella item frameillä kikkailla. Okei. Miten ton saa silleen, että ei näy? Kun eihän tätä pysty niinku pistää ilman, että se näkyy. Hää? Jos osaat auttaa, niin pistäkää kommentteihin. Nyt se näyttää ihan auttaa. Sitten voitais tähän muutaman lahjapaketti tänne. Ja no, me voidaan tehdä niitä villalahjapaketteja. Mä nyt katon mun villatilanteen. Oh, joo. Mutta mä en mun koiria hetkeen ruokkinut. Siinä puppe. Ja no en mä nyt Koira 54! Please, koira 54! Onneks mä ruokin sua! Onneks mä ruokin teitä! Tollisitte varmaan kuollut, jos en mä ois ruokkinut teitä. Mikä on mahdollisuus sille, että mä ruokin niitä just? Miettikää, kun mä en ois hetkeäkään aikaisemmin ruokkinut. Toi creeperi olisi tullut ja posauttanut molemmat kuoliaaksi. Sitä se creeperi tuli, siis ei tollasta voi käydä. Tuliks se tää? Ei, se voi tuolta edes tulla. Ja eiköhän me näillä nyt päästä ainakin alkuun, joten nyt vaan mennään tekemään joululahjoja. Elikkä me ei tehdä mitään jättimäisiä paketteja. Että voidaan tehdä eka lahja. Okei, hei lumiukko, please. Et sä varmaan halua mennä sinne paketin sisälle. Tehdään eka paketti ihan tällaiseksi. Ja sitten pistetään siihen vaikka sinistä. Niin meillä on paketti. Tehdäänkö vihreä, keltainen? Okei, tehdään vaan punavihreä. Tehdään tällä kertaa vähän eri muotoinen paketti. Noin, nyt on toinen paketti. Tätä menee fightaa. Oho, tästä muuten pääsee. Hupsista. Täällä on lumiukkoja. Okei, hei. Älkää tänne tulko kuitenkaan. Mä lahtaan teidät. Ei Halloween paikkaan. Tuo lumen poisto on ihan hirveetä. Kun sä rikot tolleen dirttiä. Toi on varmaan ärsyttävin asia Minecraftissa. Tehdään punainen paketti seuraavaksi. Tehdään se vaikka tänne. Eli ja näin. Okei, siinä on meillä paketti. Voidaan tehdä tosi pieni paketti. Ja siihen ei tarvi nauhaa. Tehdään meille vihreä paketti vielä. Ihan perusvihreä paketti. No ehkä tääkin riittää. Okei, tehdään näin vaan. Okei, nyt tää meidän joulumesta näyttää todella hienolta. Täällä on joulukuusta, täällä on karkkikeppiä, täällä on paketteja. Mutta mä haluun rakentaa vielä yhden jutun tänne, elikkä reen. Tähän näin näitä trapdooreja. Sitten pistetään näitä portaita tähän. Sitten pistetään kaksi läpiä tohon. Trapdoori tohon. Kaksi blokkia tähän. Punainen villa tohon. Tohon porras. Tänne porras ja tänne porras. Siinä on meidän hieno reki. Ja oikeastaan joo, koko joulupaikka on valmis. Ja kertokaa mielipide tästä. Aitaa ehkä pitää vielä muokata, mutta kertokaa mielipide, että tuliko tässä hienoa. Tässä seuraavassa jaksossa meille sellaisen ison jukeboksin, missä me voidaan soittaa näitä joulumusiikkeja. Voitte ottaa kommentteihin, että mitä biisejä haluatte, että mä teen silleen. Joo, ehdottakaa mitä biisejä mä tulisin sillä soittaa. Esim. Joulubiisejä voi olla. Joo, me nähdään seuraavassa videossa. Se olisi siihen asti. Moikka!